Oli se hyvä, että suostuit. Noin. Tämä on maailman idioottimaisin idea. Voi Jeesus. Miten ne elokuvissa saa miehet näyttää niin naisilta? No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskeerat kehissä kuin Monsieur Seppa. Älä nyt koske, kun semmonen vaiva nähty. No kyllä sä nyt meet yhdestä talonmiehen muijasta tollakin naamalla. Nyt testataan. Ulla, hei, meillä on täällä yksi vieras. Miksi Karilla on mun vaatteet päällä? Sano Karitta vaan. Ja nyt kuulkaa.